Anteeksi, mutta onko rouva aivan varma, että olette oikeassa paikassa? Vanessa Virtanen ei aavistanutkaan, kenelle hän oli irvailemassa. Helsingin kalleimman muotiliikkeen myyjä katsoi halveksivasti 62-vuotiasta, vaatimatonta Terttu Mäkelää, joka halusi vain löytää erityisen mekon tyttärensä palkintoseremoniaa varten. Se, mitä sen jälkeen tapahtui, muutti kaiken tuossa liikkeessä. Terttu veti syvään henkeä muistuttaen itseään syystä, joka oli tuonut hänet tänne. Hänen tyttärensä Karoliina oli palaamassa Suomeen asuttuaan 5 vuotta Yhdysvalloissa. Karoliinaa oltiin palkitsemassa merkittävässä tilaisuudessa, ja Terttu halusi olla tilanteen tasalla. Etsin mekkoa erääseen juhlatilaisuuteen, hän vastasi äänellä, joka oli luja mutta pehmeä. Jotain eleganttia. Liikkeen johtaja, Carita Berg, lähestyi laskelmoiduin askelin. Hänen silmänsä analysoivat Tertun ulkonäön jokaista yksityiskohtaa, aina harmaista, nutturalle kierretyistä hiuksista käyttöön kuluneisiin, mukaviin kenkiin. Kuulehan kultaseni, meidän mekkomme alkavat 50 eurosta, Carita sanoi alentuvasti. Ehkä rouva haluaisi katsella alakerran liikkeitä. Sieltä löytyy budjettiinne paremmin sopivia vaihtoehtoja. Sanat osuivat Terttuun kuin isku. Muut asiakkaat alkoivat kiinnittää huomiota tilanteeseen, kuiskien keskenään ja tarkkaillen näytelmää vahingoniloisesti. Minulla on varaa maksaa, Terttu vastasi säilyttäen arvokkuutensa. Haluaisin vain nähdä muutamia malleja. Vanessa päästi hillityn naurahduksen ja vaihtoi merkityksellisen katseen Caritan kanssa. Selvä, selvä, näytetään sitten muutama mekko. Hän suuntasi liikkeen pimeimpään nurkkaan ja veti esiin yksinkertaisen mustan mekon, joka oli selvästi aiempia sesonkeja. Tämä olisi täydellinen teille, Vanessa sanoi heilauttaen mekkoa ilmassa. Tämä on hillitty, ei herätä huomiota ja on alennuksessa, vain 200 euroa. Terttu tarkasteli mitään sanomatonta mekkoa, se ei muistuttanut lainkaan sitä, mitä hän oli kuvitellut tyttärensä suurelle päivälle. Hänen kotona säästetyillä rahoillaan voisi ostaa minkä tahansa liikkeen tuotteen, mutta hän tiesi, ettei kyse ollut rahasta. Eikö teillä olisi muita malleja, jotain juhlallisempaa? Hän kysyi arasti. Juhlallisempaa? Carita kohotti kulmakarvojaan. Rouva, kaikella kunnioituksella, teidän on syytä olla realistinen. Tämä mekko on parasta, mitä teidän kaltaisillenne on tarjolla. Painostava hiljaisuus laskeutui tilaan. Muut asiakkaat keskeyttivät ostoksensa seuratakseen tilannetta. Jotkut pudistivat päätään paheksuen, selvästi vaivaantuneina, Tertun läsnäolosta tuossa elitistisessä ympäristössä. Hopeahiuksinen rouva, jolla oli yllään Chanel-asu, mutisi niin, että kaikki kuulivat, todellakin, kuka tahansa tänne nykyään pääseekin. Terttu tunsi kasvonsa polttavan häpeästä, mutta pysyi vakaana. Hän oli kohdannut elämässään pahempaakin. Hän työskenteli vuosikymmeniä siivoojana, varakkaissa perheissä, kohdeltuna aina näkymättömänä ja aliarvostettuna, mutta tänään oli toisin. Tänään hän oli siellä tyttärensä vuoksi, Karoliinan, josta oli tullut kaikki se, mistä Terttu oli aina haaveillut. Haluaisin nähdä näyteikkunan mekot, hän vaati osoittaen sisäänkäynnin luona esillä olevia tyylikkäitä malleja. Vanessa huokaisi dramaattisesti. Rouva, nuo mekot maksavat yli 15 euroa kappale. Ne ovat eksklusiivisia, maahantuotuja tuotteita. Uskon todella, että rouvan kannattaisi harkita vaihtoehtojaan tarkemmin. Tertun puhelin värähti taskussa. Viesti Karoliinalta. Äiti, olen tulossa. En malta odottaa, että näen sinut. Kiitos, että olet täällä kanssani tänään. Terttu hymyili itsekseen lukiessaan viestiä. Jos vain nämä ihmiset tietäisivät, kuka hänen tyttärensä oli, mitä hän oli saavuttanut Piilaaksossa, kuinka hänestä oli tullut yksi maailman arvostetuimmista yrittäjistä, mutta Terttu ei ollut koskaan kerskaillut. Hän oli kasvattanut Karoliinan nöyryydellä ja rehellisellä työllä. Nytkin, nähdessään tyttärensä poikkeuksellisen menestyksen, hän halusi pysyä jalat maassa ja elää rauhallista elämäänsä Pohjois-Savon maaseudulla. Odotan vielä hetken, Terttu sanoi laittaen puhelimen pois. Joku tärkeä on tulossa tapaamaan minua. Carita ja Vanessa vaihtoivat ironiset katseet. Totta kai, rouva. Voitte istua tuossa nurkan tuolissa, Carita sanoi osoittaen epämukavaa tuolia sovituskopin vieressä. Liikkeen kello oli 14:55. Karoliina saapuisi hetkenä minä hyvänsä, ja Terttu tiesi, ettei hänen tyttärensä sallisi tällaista kohtelua. Mutta toistaiseksi hän odottaisi hiljaa, kuten oli tehnyt koko ikänsä, sen kärsivällisyydellä, joka tiesi, että oikeus löytää tiensä ennemmin tai myöhemmin.
Istuessaan siinä epämukavalla tuolilla ja tarkkaillessaan liikkeen vilinää, Terttu ei voinut estää mieltään palaamasta menneisyyteen. 43 vuotta sitten hän oli vasta 19-vuotias, vastanainut ja raskaana Karoliinasta. Elämä näytti sadulta, kunnes kaikki romahti. Juha, hänen miehensä, työskenteli mekaanikkona pienessä korjaamossa Suomessa. He asuivat yksinkertaisessa kodissa, joka oli täynnä unelmia ja tulevaisuuden suunnitelmia. Terttu muisti vieläkin vahvan kahvin tuoksun, josta Juha piti sunnuntai-aamuisin heidän suunnitellessaan tulevan lapsen nimiä. Jos se on tyttö, hänestä tulee Karoliina, Juha sanoi silittäen Tertun vielä pientä vatsaa. Kuten se amerikkalainen laulaja, josta pidät niin paljon. Terttu hymyili muistolle, vaikka rinnassa tuntui haikeus. Karoliina syntyi sateisena huhtikuun yönä, ja Juha oli onnensa kukkuloilla. Hän toisti jokaiselle vastaantulijalle: tyttärestäni tulee tohtori, hän opiskelee parhaissa kouluissa, hän saa kaiken mitä meillä ei koskaan ollut. Mutta kohtalolla oli muita suunnitelmia. Kun Karoliina oli vasta 2-vuotias, Juha joutui vakavaan onnettomuuteen korjaamolla. Raskas osa irtosi ja osui häntä päähän. Hän oli 3 viikkoa sairaalassa elämän ja kuoleman välissä. Terttu ei poistunut hänen viereltään hetkeksikään, jättäen Karoliinan naapurin hoitoon ja vuorotellen rukousten ja kyynelten välillä. Juha ei selvinnyt. Hän kuoli aurinkoisena aamuna jättäen Tertun leskeksi 21-vuotiaana pienen tyttären kanssa ilman minkäänlaisia tuloja. Äiti, mitä me nyt teemme? Karoliina kysyi eräänä päivänä silmät suurina ja uteliaina, ymmärtämättä täysin mitä oli tapahtunut. Me teemme töitä, tyttöseni. Terttu vastasi pyyhkien kyyneleitään. Me teemme kovasti töitä, jotta sinä voisit saada kaiken sen, mistä isäsi unelmoi. Ja juuri niin Terttu teki. Hän aloitti työskentelemällä kotiapulaisena varakkaassa perheessä keskustassa. Rouva Margareta Virtanen oli vaativa nainen, joka piti huolen sosiaalisen paremmuutensa osoittamisesta joka tilanteessa. Terttu, kun olet saanut kylpyhuoneen siivottua, sinun on silitettävä koko perheen vaatteet, rouva Margareta sanoi katsomatta edes sanomalehdestään ylös. Äläkä unohda pestä hyvin jääkaapin takaa, eilen löysin sieltä pölyä. Terttu työskenteli maanantaista lauantaihin aamu 6 ilta 6. Sunnuntaisin hän teki lisäsiivouksia muissa kodeissa saadakseen lisätuloja. Rahaa oli vähän, mutta hän hallinnoi jokaista senttiä kirurgisella tarkkuudella. Karoliina, sinun on opiskeltava paljon, Terttu sanoi joka ilta autettuaan tytärtään kotiläksyissä. Koulutus on ainoa asia, jota kukaan ei voi ottaa sinulta pois. Ja Karoliina opiskeli, vaikka muut lapset pilkkasivat hänen yksinkertaisia vaatteitaan, paikattua reppuaan tai kenkiä, jotka Terttu osti käytettynä. Karoliina toi aina kotiin luokan parhaat arvosanat. Äiti, opettaja sanoi, että voin hakea stipendiä yksityiskouluun, Karoliina sanoi eräänä päivänä 14-vuotiaana. Terttun sydän alkoi tykyttää. Yksityiskoulu merkitsisi kalliita univormuja, erityisiä oppimateriaaleja, matkakuluja, mutta myös parempia mahdollisuuksia tyttärelle. Sitten me yritämme, hän vastasi epäröimättä. Terttu alkoi työskennellä myös sunnuntaisin, otti vastaan siivoustöitä toimistoissa yön pimeinä tunteina sen jälkeen, kun Karoliina oli nukahtanut. Hänen kätensä muuttuivat karkeammiksi, selkä särki jatkuvasti, mutta hän ei koskaan valittanut. Karoliina sai stipendin. Lukion aikana tyttö loisti matematiikassa ja luonnontieteissä, osallistui akateemisiin olympialaisiin ja toi aina mitaleja kotiin. Terttu säilytti jokaisen palkinnon ja todistuksen kuin kalliit aarteet. Äiti, haluan opiskella ohjelmistotekniikkaa yliopistossa, Karoliina sanoi 17-vuotiaana. Ohjelmisto. Mitä? Terttu kysyi aidosti ymmällään. Se liittyy tietokoneisiin, äiti. Tulevaisuus on tietokoneissa. Terttu ei ymmärtänyt teknologiasta mitään, mutta luotti täysin tyttärensä älykkyyteen. Jos Karoliina sanoi sen olevan tärkeää, se oli tärkeää. Aalto-yliopiston pääsykoe oli Terttun elämän jännittävin päivä. Hän seurasi Karoliinaa yliopistolle, odotti ulkopuolella pitkien kokeen tuntien ajan ja rukoili enemmän kuin koskaan. Kun tulokset tulivat ja Karoliinan nimi ilmestyi hyväksyttyjen listalle täydellä stipendillä, Terttu itki niin paljon, että Karoliina huolestui. Äiti, onko kaikki hyvin? Kaikki on täydellistä, tyttöseni, Terttu sanoi halaten Karoliinaa tiukasti. Isäsi olisi niin ylpeä. Opintojen aikana Karoliinasta tuli yksi kurssin parhaista opiskelijoista. Hän osallistui tutkimusprojekteihin, kehitti kokeellisia sovelluksia
ja unelmoi yhä suuremmista asioista. Äiti, haluan mennä Yhdysvaltoihin maisteriopintoihin, Karoliina sanoi opintojensa viimeisenä vuonna. Terttun sydäntä puristi. Tyttären menettäminen ulkomaille oli hänen suurin pelkonsa, mutta hän tiesi, ettei voinut olla itsekäs. Jos se on sitä, mitä haluat, tyttöseni, niin mene. Karoliina sai stipendin Piilaaksoon. Ensimmäisinä kuukausina he puhuivat joka päivä puhelimessa. Terttu kuuli teknologisista innovaatioista, jättiläismäisistä yrityksistä, unelmista, joita Karoliina rakensi toisella puolella maailmaa. Sitten tulivat harvemmat puhelut, ammatilliset menestykset, ylennykset. Karoliina perusti oman tekoälysovellusyrityksen. Muutamassa vuodessa hänestä tuli miljonääri. Äiti, voit lopettaa työnteon, Karoliina sanoi yhden puhelun aikana. Ei tarvitse, tyttöseni, Terttu vastasi aina. Pidän elämästäni täällä, pidän yksinkertaisuudesta. Ja se oli totta. Terttu oli ylpeä siitä, mitä oli saavuttanut omin käsin. Hän jäi eläkkeelle 60-vuotiaana ja eli rauhassa pienessä kodissaan, hoitaen kasvimaataan, jutellen naapureiden kanssa ja eläen sitä yksinkertaista elämää, jota oli aina rakastanut. Mutta tänään oli toisin. Tänään hän oli siellä, tuossa vihamielisessä liikkeessä, koska hänen tyttärensä oli tulossa vastaanottamaan tärkeää tunnustusta, eikä mikään, ei ennakkoluuloiset myyjät, ei halveksuvat katseet, estäisi häntä olemasta Karoliinan rinnalla tämän uran tärkeimpänä päivänä. Puhelin värähti taas. Viesti. Äiti, ajan parkkihalliin 2 minuutin kuluttua. Olen kohta siellä. Terttu hymyili itsekseen. Oikeus oli matkalla. Valtameren toisella puolella, neuvotteluhuoneessa näköalalla Piilaaksoon, Karoliina Mäkinen oli juuri saanut päätökseen esityksen, joka muuttaisi tekoälyn suunnan ikuisesti. 35-vuotiaana häntä pidettiin yhtenä maailman teknologian kirkkaimmista mielistä, mutta harva tiesi siitä poikkeuksellisesta matkasta, joka oli tuonut hänet tähän pisteeseen. Kaikki alkoi, kun Karoliina astui maihin San Franciscossa, vain yksi matkalaukku, 20 euroa taskussaan ja mahdoton unelma. Hän oli saanut osittaisen stipendin Stanfordin maisteriopintoihin, mutta hänen oli silti työskenneltävä osa-aikaisesti selviytyäkseen. Oletko sinä suomalainen? Kysyi David Chen, hänen ensimmäinen opiskelutoverinsa koneoppimisen luennolla. Olen joo, Karoliina vastasi englannin kielen ollessa vielä hieman takkuista. Uskomatonta. Sinun täytyy olla todella älykäs, että olet täällä. Ensimmäiset kuukaudet Karoliina työskenteli tutkimusapulaisena päivisin ja tarjoilijana ravintolassa iltaisin. Joka aamu ennen luentoja hän soitti Tertulle. Miten tyttärelläni menee? Terttu kysyi aina huolestuneena. On vaikeaa, äiti, mutta kyllä minä selviän, Karoliina vastasi peittäen väsymyksen äänessään. Maisteriopintojen aikana Karoliina kehitti vallankumouksellisen algoritmin monimutkaisen datan hahmontunnistukseen. Hänen ohjaajansa, professori Michael Harrison, oli vaikuttunut innovaatiosta. Karoliina, tämä voi olla ennakoivan analytiikan tulevaisuus, hän sanoi tutkien koodia 10 kertaa. Oletko miettinyt tämän muuttamista yritykseksi? Ajatus tuntui Karoliinasta absurdilta. Hänen, Pohjois-Savosta kotoisin olevan tytön, perustaa yritys Piilaaksoon, mutta professori Harrison kannusti häntä osallistumaan yliopiston startup-kilpailuun. Kaikkien yllätykseksi Karoliina voitti. Se oli 50 euroa alkuinvestointina ja mentorointia teknologian suurimmilta nimiltä. Karoliina soitti Tertulle itkien ilosta. Äiti, voitin kilpailun. Pystyn luomaan oman yrityksen. Mikä ihmeellinen asia, tyttöseni. Isäsi olisi niin ylpeä, Terttu sanoi liikuttuneena. Ensimmäiset vuodet DataMind, yritys toimi talon autotallissa, jonka Karoliina jakoi 3 muun suomalaisen opiskelijan kanssa. Hän työskenteli 16 tuntia päivässä ohjelmoiden, testaten ja hioen algoritmejaan. Ensimmäinen asiakas oli pieni verkkokauppa, joka halusi parantaa tuotesuosituksiaan. Karoliinan algoritmi lisäsi yrityksen myyntiä 40% ensimmäisen kuukauden aikana. Karoliina, tämä on nerokasta, sanoi asiakasyrityksen toimitusjohtaja Marcos Wong. Sinulla on käsissäsi jotain todella erityistä. Uutinen levisi nopeasti Piilaaksossa. Puolessa vuodessa Karoliinalla oli jono yrityksiä, jotka halusivat käyttää hänen teknologiaansa. Hänen oli palkattava työntekijöitä, vuokrattava toimisto ja laajennettava nopeasti. Tänä nopean kasvun aikana Karoliina tuskin nukkui. Hän heräsi aamuviideltä tarkistaakseen Aasian palvelimet.
työskenteli koko päivän amerikkalaisten asiakkaiden kanssa ja iltaisin teki videopuheluita Euroopan potentiaalisten asiakkaiden kanssa. Tyttöseni, huolehditko itsestäsi? Terttu kysyi viikoittaisissa puheluissaan. Pidän, äiti, tämä on vain vaihe. Karoliina valehteli katsoen näytön ruudusta heijastuvia väsyneitä silmiään. Ratkaiseva hetki koitti, kun Rebecca Martinez, yksi Piilaakson vaikutusvaltaisimmista sijoittajista, varasi tapaamisen Karoliinan kanssa. Datamind oli kiinnittänyt suurten sijoitusrahastojen huomion. Numerosi ovat vaikuttavia, Rebecca sanoi analysoiden yrityksen talousraporttia. 40 asiakasta 18 kuukaudessa, liikevaihdon kasvu 300% vuodessa. Haluamme sijoittaa $5 miljoonaa Datamindiin. Karoliina melkein pyörtyi. $5 miljoonaa edusti enemmän rahaa kuin hän saattoi kuvitella, enemmän kuin hänen äitinsä oli ansainnut koko elämänsä työn aikana. Mikä on se prosenttiosuus, jonka haluatte yrityksestä? Karoliina kysyi yrittäen säilyttää malttinsa. 20%. Pidät itse 80% ja täyden päätösvallan. Sinä iltana Karoliina soitti Tertulle ja itki kuin lapsi. Äiti, minä onnistuin. Minä todella onnistuin. Minä tiesin sen aina, tyttöseni, aina tiesin. Sijoituksen myötä Datamind räjähti kasvuun. Karoliina palkkasi parhaat insinöörit, laajensi toimistoihin New Yorkissa, Lontoossa ja Tel Avivissa. Hänen algoritmejaan alkoivat käyttää jättiläiset kuten Amazon, Netflix ja Apple. 2 vuodessa yrityksen arvo oli $100 miljoonaa. Karoliina muutti kotiin, josta oli näköala San Franciscon lahdelle, mutta jatkoi työskentelyä kuin olisi ollut yhä autotallissa. Hän tiesi, että teknologian menestys on ohimenevää, että innovaatio voi jäädä jalkoihin yhdessä yössä. Sinun täytyy pitää vähän hauskaa, sanoi Sarah Thompson, hänen paras ystävänsä ja yrityksen markkinointijohtaja. Olet rikas, Karoliina, todella rikas. Nauti elämästä. Mutta Karoliina ajatteli vain työtä ja äitiään. Joka kuukausi hän yritti suostutella Terttua muuttamaan Yhdysvaltoihin. Äiti, voin ostaa sinulle ihanan talon täältä, puutarhalla, uima-altaalla, kaiken mistä olet aina unelmoinut. Tyttöseni, olen onnellinen pienessä kodissani. Minulla on naapurini kasvimaani kirkonystäväni. En tarvitse luksusta ollakseni onnellinen. Karoliina kunnioitti äitinsä päätöstä, mutta lähetti säännöllisesti rahaa, vaikka tiesi Tertun säästävän lähes kaiken ja jatkavan yksinkertaista elämäänsä. Yrityksen 5. vuonna tuli tarjous, joka muutti kaiken. Google halusi ostaa Datamindin $1,2 miljardilla. Karoliina valvoi 3 yötä pohtien ehdotusta. Hyväksyminen tarkoittaisi taloudellista turvaa loppuelämäksi, mutta myös kontrollin menettämistä yrityksestä, jonka hän oli rakentanut sellaisilla uhrauksilla. Mitä sydämesi sanoo? Terttu kysyi puhelun aikana. Että minun pitäisi hyväksyä, äiti, sillä rahalla voin huolehtia sinusta ikuisesti. Karoliina, en tarvitse sitä, että huolehdit minusta. Tarvitsen sitä, että olet onnellinen. Karoliina hyväksyi tarjouksen, mutta piti 30% yrityksestä ja jatkoi toimitusjohtajana. 32-vuotiaana hänestä tuli yksi Suomen rikkaimmista naisista. Seuraavina vuosina Karoliina hajautti sijoituksiaan, perusti säätiön antamaan stipendejä suomalaisille nuorille ja hänestä tuli maailmanlaajuinen tekoälyn referenssi, mutta menestys toi myös vastuuta. Karoliinaa pyydettiin jatkuvasti luennoimaan, konferensseihin, palkintogaaloihin. Hänen kalenterinsa oli aina täynnä ja vierailut Suomeen kävivät yhä harvinaisemmiksi. Äiti, anteeksi etten päässyt jouluksi kotiin, Karoliina sanoi videopuhelussa. Älä huolehdi tyttöseni, ymmärrän, teet tärkeitä asioita. Tänään, ajaessaan Helsingin katuja kohti liikettä, josta tapaisi äitinsä, Karoliina tunsi ahdistusta ja onnea sekaisin. Oli kulunut 8 kuukautta siitä, kun hän oli nähnyt Tertun henkilökohtaisesti. Hän oli palannut Suomeen nimenomaan vastaanottamaan suomalainen kansainvälinen menestystekijä, palkintoa, tunnustusta, joka jaettaisiin seremoniassa maan tärkeimpien yrittäjien läsnä ollessa. Mutta se, mikä todella merkitsi, oli äidin saaminen katsomoon naisen, joka oli uhrannut kaiken, jotta hän voisi päästä tähän pisteeseen. Karoliina pysäköi Porschen liikkeen eteen ja hymyili. Vihdoin hän voisi hemmotella Terttua ansaitusti. Oli aika näyttää koko maailmalle ylpeys, jota hän tunsi tuntemastaan vahvimmasta naisesta. 3 viikkoa ennen tätä hetkeä liikkeessä Karoliina oli saanut puhelun, joka muutti kaiken. Se oli Roberto Silveira,
Elinkeinoelämän keskusliiton puheenjohtaja. Karoliina, on kunnia puhua kanssasi, Roberto sanoi juhlallisella äänellä. Haluaisimme palkita sinut suomalainen kansainvälinen menestystekijä palkinnolla. Se on tärkein tunnustus, jonka tarjoamme suomalaisille, jotka ovat menestyneet maailmanlaajuisesti. Olisiko se Helsingissä? Karoliina kysyi miettien jo, miten suostutella Terttu mukaan. Kyllä, Finlandia-talolla. Paikalla on maan suurimpia yrittäjiä, ja se lähetetään valtakunnallisesti. Kun Karoliina laski puhelimen, hänen ensimmäinen puhelunsa oli Tertulle. Äiti, minulla on uskomattomia uutisia. Mitä on sattunut, tyttöseni? Aion vastaanottaa erittäin tärkeän palkinnon Suomessa, ja haluan sinun olevan siellä kanssani. Terttu oli hiljaa muutaman sekunnin. Tyttöseni, en ymmärrä mitään noista elegantista asioista. En osaisi käyttäytyä. Äiti, sinä kasvatit sen ihmisen, joka palkinnon saa. Sinä olet syy siihen, että olen tässä. Tarvitsen sinut vierelleni. Mutta Karoliina, minulla ei ole sopivaa vaatetusta sellaiseen tilaisuuteen. Sitten ratkaisemme sen yhdessä. Kun saavun Suomeen, menemme ostamaan Helsingin kauneimman mekon. Terttu huokaisi, mutta Karoliina aisti hänen olevan liikuttunut. Selvä, tyttöseni. Jos se on sinulle tärkeää, olen siellä. Seuraavina päivinä Karoliina uppoutui valmisteluihin. Hänen oli kirjoitettava puhe, koordinoitava PR-tiiminsä kanssa ja järjestettävä aikataulunsa Suomessa. Oletko hermostunut? Kysyi Sara, hänen markkinointijohtajansa, kokouksen aikana Palo Altossa. Hyvin paljon, Karoliina myönsi. Ei kyse ole vain palkinnosta. Kyse on Suomeen palaamisesta, äidin näkemisestä taas, näyttämisestä hänelle, että kaikki uhraukset olivat sen arvoisia. Sara hymyili. Olen varma, että hän tietää sen jo. Karoliina lensi Helsinkiin seremoniaa edeltävänä päivänä. Yksityiskone laskeutui Helsinki-Vantaan lentoasemalle tiistaina klo 7:00 auringonpaistaessa. Hän oli suunnitellut koko päivän Tertun kanssa ennen virallisia menoja. Lennon aikana Karoliina kävi mielessään läpi kaiken, mitä halusi tehdä äitinsä kanssa. Ensin lounas erityisessä ravintolassa, sitten ostoksille löytämään täydellinen mekko, illalla illallinen kotona kahdestaan kuin vanhoina hyvinä aikoina. Äiti, olen täällä, Karoliina sanoi puhelimessa heti päästyään lentokentältä. Tyttöseni, miten matka meni? Rauhallisesti. Menen hotellille valmistautumaan ja tulen sitten kotiin hakemaan sinua. Karoliina, tulin Helsinkiin jo eilen. Olen tätini Marketan luona Pohjois-Helsingissä. Karoliina yllättyi. Hän oli tarjoutunut maksamaan Tertulle 5 tähden hotellin, mutta äiti oli halunnut yöpyä siskonsa luona, kuten aina pääkaupungissa vieraillessaan. Hyvä. Äiti. Näin on helpompaa. Mitä jos tapaamme suoraan liikkeessä? Olen etsinyt ja löytänyt ihanan kaupan keskusta-alueelta. Liike. Terttu vaikutti hermostuneelta. Tyttöseni, eikö jokin yksinkertaisempi paikka olisi parempi? Äiti, tämä on erityinen päivä. Mekon on oltava myös erityinen. Karoliina oli valinnut Elite Fashion liikkeen huolellisen etsinnän jälkeen. Se oli yksi Helsingin arvostetuimmista liikkeistä, jota suosivat yrittäjät, artistit ja seurapiirien edustajat. Hän halusi Tertun tuntevan itsensä kuningattareksi. Luota minuun, äiti. Olen siellä klo 15:00. Voit tulla vähän aiemmin ja katsella ympärillesi. Selvä, tyttöseni. Hotellille asetuttuaan Karoliina vietti aamun kokouksissa toimittajien ja tapahtumajärjestäjien kanssa. Kaikki halusivat tietää hänen urapolustaan, tulevaisuuden suunnitelmistaan, näkemyksestään suomalaisesta teknologiasta. Karoliina, pidätkö itseäsi esimerkkinä muille suomalaisille naisille? Kysyi Marina, aikakauslehden toimittaja. Pidän itseäni poikkeuksellisen naisen tyttärenä, Karoliina vastasi. Kaikki, mitä olen saavuttanut, oli mahdollista äitini tekemien uhrausten vuoksi. Hän on suurin esikuvani. Lounaalla elinkeinoelämän vaikuttajien kanssa Karoliina tuskin pystyi keskittymään keskusteluihin julkisesta politiikasta ja innovaatioiden tukemisesta. Hänen ajatuksensa olivat äidissään, iltapäivässä, jonka viettäisivät yhdessä, mahdollisuudessa vihdoin maksaa takaisin pieni osa siitä kaikesta rakkaudesta, jota oli saanut. Suokaa anteeksi, Karoliina sanoi nousten pöydästä klo 14:30. Minulla on erittäin tärkeä meno. Matkalla liikkeeseen Karoliina mietti, kuinka erityistä olisi nähdä Terttu pukeutuneena joksikin tilaisuuden arvoiseksi. Hänen äitinsä oli aina huolehtinut parhaan antamisesta hänelle, aina asettanut Karoliinan tarpeet etusijalle. Nyt oli Karoliinan vuoro tehdä samoin.
Hän kuvitteli Tertun kokeilemassa tyylikkäitä mekkoja, ehkä klassista tummansinistä tai hienostunutta viininpunaista. Hän kuvitteli äitinsä hymyn tämän nähdessä itsensä peilistä, vihdoin tuntien itsensä sellaiseksi erityiseksi naiseksi, joka oli aina ollut. Karoliina oli suunnitellut myös muita hemmotteluja, päivän kauneushoitolassa, rentouttavan hieronnan, kengät ja laukun yhteen sopivasti. Hän halusi Tertun tuntevan itsensä julkikseksi, koska Karoliinalle hän oli juuri sitä. Huomenna, kun nousen lavalle vastaanottamaan tämän palkinnon, haluan katsoa katsomoon ja nähdä äitini säteilevänä eturivissä, Karoliina ajatteli kiihdyttäen autoaan hieman. Liikenne oli raskaampaa kuin odotettua. Karoliina katsoi kelloa. 14:55. Hän oli 5 minuuttia myöhässä, mutta tiesi Tertun ymmärtävän. Hän pysäköi liikkeen eteen ja otti puhelimen ilmoittaakseen saapuneensa, mutta ennen kuin hän ehti soittaa, hän kuuli liikkeen sisältä kovaäänistä puhetta. Ääni, jota hän ei tunnistanut, sanoi, teidän kaltaisenne. Ja sitten Karoliina kuuli äänen, jonka oli tuntenut vauvasta asti, äänen, joka oli lohduttanut häntä jokaisena vaikeana yönä, äänen, joka oli aina uskonut häneen, kun kukaan muu ei uskonut. Haluaisin nähdä näyteikkunan mekot. Karoliina tunsi veren kiehuvan. Jossain sisällä oli tapahtunut jotain hyvin väärää. Hän astui autosta päättäväisesti ja käveli kohti liikkeen sisäänkäyntiä. Oli aika näyttää niille ihmisille, kuka Terttu Mäkelä todella oli, ja mikä tärkeintä, oli aika näyttää, kuka oli se tytär, jonka hän oli kasvattanut. Karoliina työnsi liikkeen lasiovea voimakkaammin kuin aikoi, saaden kultaisen kellon kilahtamaan liian lujaa hienostuneessa tilassa. Hänen silmänsä skannasivat nopeasti salin, kunnes löysivät hänen äitinsä istumassa tuolla epämukavalla tuolilla nurkassa, sillä arvokkaalla asennolla, jonka Terttu säilytti vaikeimmissakin tilanteissa. Näky, jonka Karoliina kohtasi, sai hänet pysähtymään hetkeksi. Vanessa Virtanen seisoi salin keskellä pidellen mitään sanomatonta mustaa mekkoa, tehden kommentteja kovaan ääneen muille asiakkaille, jotka tarkkailivat tilannetta sairaalloisella uteliaisuudella. Todellakin, en ymmärrä, miksi tietyt ihmiset vaativat päästä paikkoihin, joihin he eivät selvästikään kuulu, Vanessa sanoi, heiluttaen mekkoa ilmassa kuin lattiarättiä. Carita Berg nauroi työntekijän huomautukselle. Kuten aina sanon, Vanessa, on ihmisiä, jotka eivät tunne paikkaansa yhteiskunnassa. Hopeahiuksinen asiakas, jolla oli hermeslaukku, mutisi niin kovaa, että kaikki kuulivat. Kuvitelkaa, jos antaisimme kenen tahansa astua tällaisiin liikkeisiin. Se olisi tyylikkyyden loppu. Karoliina tunsi kylmän vihan nousevan rinnassaan. Hän oli kohdannut ennakkoluuloja Piilaaksossa. Hänellä oli kokemusta yritysmaailman ylimielisyydestä, mutta äidin näkeminen tuolla tavalla kohdeltuna herätti hänessä jotain primitiivistä. Terttu nosti katseensa ja näki Karoliinan sisäänkäynnillä. Aito hymy valaisi hänen kasvonsa ja hän aikoi nousta. Pysy istumassa, äiti, Karoliina sanoi kävellen hitaasti kohti salin keskustaa. Hänen äänensä oli matala, mutta siinä oli auktoriteettia, joka sai kaikki keskustelut pysähtymään välittömästi. Vanessa kääntyi, valmiina häätämään taas yhden epätoivotun asiakkaan, mutta pysähtyi nähdessään lähestyvän naisen. Karoliinalla oli yllään virheetön Armani-blazeri, Louboutinin kengät, ja hän kantoi Chanel-laukua, joka maksoi enemmän kuin myyjän vuotuinen palkka. Voinko auttaa? Vanessa kysyi muuttaen äänenpainoaan täysin. Voit todellakin, Karoliina vastasi pysähtyen keskelle salia. Haluaisin tietää, miksi äitiäni kohdellaan tunkeilijana tässä liikkeessä. Seuranneen hiljaisuuden olisi voinut leikata veitsellä. Carita lähestyi nopeasti yrittäen arvioida tilannetta. Anteeksi, onko tapahtunut jokin väärinkäsitys? Carita kysyi yrittäen pakotettua ammattimaista hymyä. Karoliina katsoi suoraan Terttuun, joka oli noussut ja käveli häntä kohti. Kun he halasivat, eleessä oli hellyyttä, joka oli dramaattisessa ristiriidassa ilman jännitteen kanssa. Millaista kohtelua sait täällä, äiti? Karoliina kysyi yhä halaten Terttua, mutta silmät kiinnitettyinä Vanessaiseen. Tyttöseni, ei se ollut mitään ihmeellistä, Terttu vastasi yrittäen vähätellä tilannetta, kuten aina teki. Ei mitään ihmeellistä. Karoliina irrottautui hieman ja katsoi ympärilleen salissa, joten miksi rouva istui tuolla epämukavalla tuolilla, kun nämä ihmiset tekivät kommentteja teidän kaltaisistanne ihmisistä? Vanessa nielaisi. Carita yritti väliintuloa. Rouva, jos tapahtui jokin sekaannus, voimme ratkaista sen helposti. Äitinne on erittäin tervetullut tänne. Tervetullut. Karoliina naurahti, mutta naurussa ei ollut huumoria.
15 minuuttia sitten hän ei ollut tervetullut. Mikä muuttui? Hopeahiuksinen asiakas yritti vetäytyä huomaamattomasti, mutta Karoliina huomasi hänet. Te myös, kiitos. Olkaa hyvä ja pysykää paikallanne. Koska pidätte niin paljon kommenteista muista ihmisistä, ehkä haluatte kuulla, mitä minulla on sanottavaa. Nainen pysähtyi selvästi vaivaantuneena. Karoliina kääntyi Vanessan puoleen. Sanoitte, että mekot täällä alkavat 50 eurosta oikein. Kyllä, rouva, Vanessa mumisi. Ja ehdotitte, että äitini etsisi vaihtoehtoja, jotka sopivat hänen budjettiinsa alakerrasta, eikö niin? En se ollut minä, yritin vain auttaa. Auttaa? Karoliina avasi laukkunsa ja otti esiin Black-luottokortin. Tällä kortilla ei ole kirjaimellisesti mitään rajaa. Haluatteko nähdä äitini ostavan jokaisen mekon tästä liikkeestä? Karita yritti epätoivoista pelastusta. Rouva, tapahtui väärinkäsitys. Totta kai voimme palvella äitiänne täydellisesti. Meillä on upeita mekkoja, jotka näyttäisivät täydellisiltä. Nyt teillä on, Karoliina sanoi, mutta 10 minuuttia sitten, kun hän astui tänne yksin, pukeutuneena yksinkertaisesti, te kohtelitte häntä kuin hän olisi ollut tunkeilija. Terttu kosketti tyttärensä käsivartta. Karoliina, ei tarvitsee äiti. Karoliina kääntyi kohtaamaan kaikki salissa olevat ihmiset. Tiedättekö, kuka tämä nainen on? Kukaan ei vastannut. Tämä on Terttu Mäkelä. Hän jäi leskeksi 21-vuotiaana ja kasvatti tyttären yksin. Hän työskenteli kotiapulaisena yli 30 vuotta, heräsi 5 joka päivä, työskenteli 10 illalla viikonloppuisin, kaikki taatakseen tyttärelleen laadukkaan koulutuksen. Karoliinan ääni kohosi, muuttui tunteikkaammaksi. Tämä nainen säästi jokaisen sentin vuosikymmenten ajan, osti vaatteita kirpputoreilta, voidakseen maksaa tyttärensä kirjat, käveli kilometrejä säästääkseen bussirahoissa. Vanessa ja Karita olivat silmin nähden kiusaantuneita, eivätkä tienneet mihin katsoa. Tiedättekö, mitä tämä nainen teki ensimmäisellä palkalla, jonka sain aloitettuani työni Yhdysvalloissa? Karoliina jatkoi. Hän säästi sen. Sanoi, että se on hätätapauksia varten. Vielä tänäkin päivänä hän säilyttää sitä rahaa. Terttu puristi tyttärensä kättä yrittäen rauhoittaa tätä, mutta Karoliina ei ollut valmis. Ja tiedättekö, kuka on se tytär, jonka hän kasvatti? Karoliina piti dramaattisen tauon. Minä olen Karoliina Mäkinen, Datamindin toimitusjohtaja ja perustaja, yksi maailman suurimmista tekoälyyrityksistä. Huomenna vastaanotan suomalainen kansainvälinen menestystekijä, palkinnon, ja tämä poikkeuksellinen nainen on eturivissä tukemassa minua, kuten on aina tehnyt. Järkytys kaikkien läsnäolijoiden kasvoilla oli käsin kosketeltavaa. Hopeahiuksinen asiakas oli kalpea. Vanessa näytti siltä, että halusi kadota maan alle. Mutta se ei ole edes tärkeintä, Karoliina sanoi pehmentäen ääntään. Tärkeintä on, että tällä naisella on enemmän luokkaa, arvokkuutta ja eleganssia pikkusormessaan kuin teillä koko kehossanne yhteensä, ja te kohtelitte häntä kuin roskaa. Karoliina kääntyi Karitan puoleen. Nyt kertokaa minulle, millaista palvelua annatte äidilleni. Parasta mahdollista palvelua, Karita änkytti. Ei, Karoliina sanoi päättäväisesti. Liian myöhäistä siihen. Terttu puristi tyttärensä kättä. Karoliina, kaikki on hyvin, voimmeko mennä? Ei äiti, kaikki ei ole hyvin. Karoliina katsoi vielä kerran kaikkia salissa olijoita. Älkää koskaan aliarvioiko ketään ulkonäön perusteella. Älkää koskaan kohdelko ketään epäkunnioittavasti siksi, miten he pukeutuvat tai mistä he tulevat. Karoliina otti äitinsä kädestä. Mennään, äiti. Mennään etsimään paikka, joka ansaitsee sinun läsnäolosi. Kun he saavuttivat oven, Karoliina kääntyi viimeisen kerran. Ja vain tiedoksenne, huomenna, kun äitini istuu Finlandia-talon eturivissä, te olette täällä kohtelemassa huonosti seuraavaa ihmistä, jota arvioitte ulkonäön perusteella. Ovi sulkeutui heidän takanaan lopullisella äänellä, jättäen liikkeen salin täydelliseen hiljaisuuteen. Liikkeen ulkopuolella Karoliina puristi Tertun käsiä ja veti syvään henkeä. Viha kiehui yhä hänen suonissaan, mutta äidin kasvoilla näkyvä helpotus rauhoitti häntä hieman. Tyttöseni, sinun ei olisi tarvinnut tehdä tuota, Terttu sanoi, vaikka hänen silmänsä loistivat ylpeydestä. Tarvitsi äiti. Kukaan ei kohtele sinua tuolla tavalla minun läsnä ollessani. Karoliina katsoi liikkeen näyteikkunaan, missä tyylikkäät mekot olivat yhä esillä, ja idea alkoi muodostua hänen mielessään. Hän otti puhelimen taskustaan ja valitsi numeron. Haloo Riku, täällä on Karoliina Mäkinen. Kyllä, se Karoliina.
Tarvitsen kiireellistä tietoa Elite Fashion-liikkeestä. Riku Mendes oli hänen asianajajansa Suomessa, erikoistunut yrityskauppoihin. He olivat työskennelleet yhdessä muidenkin Karoliinan tekemien investointien parissa maassa. Tarvitsen tiedon siitä, ketkä ovat omistajat, yrityksen taloudellinen tilanne, onko se myynnissä, kaikki, Karoliina sanoi kävellen Tertun kanssa kohti autoa. Karoliina, mitä sinä suunnittelet? Terttu kysyi huolestuneena. Oikeutta, äiti, todellista oikeutta. Odottaessaan Rikun puhelua, Karoliina vei Tertun lounaalle viihtyisään ravintolaan. He keskustelivat vanhoista ajoista, huomisen seremoniasta, kaikesta paitsi liikkeen välikohtauksesta. Äiti, muistatko kun olin lapsi ja sanoin, että jonain päivänä olen rikas? Karoliina kysyi leikitellen viinilasillaan. Muistan, Terttu hymyili. Sanoit, että ostat suuren talon meille molemmille. Ja sinä vastasit aina. Karoliina, raha ei osta luonnetta. Eikä ostakaan, Terttu sanoi päättäväisesti. Olet oikeassa, mutta joskus se voi ostaa oikeutta. Karoliinan puhelin soi. Se oli Markus. Karoliina, raha on saatavilla tililläsi. Saanko kysyä, mihin se menee? Karoliina hymyili. Elämän opetukseen, Markus. Terttu seurasi tytärtään ihailun ja huolen sekaisin tuntein. Karoliina, oletko varma, mitä olet tekemässä? Ehdottomasti, äiti. Tuntia myöhemmin Karoliina ajoi takaisin liikkeelle Tertun kanssa. Nyt tulee hauska osuus, Karoliina sanoi astuessaan liikkeeseen toisen kerran samana päivänä. Carita Berg melkein pyörtyi. Vanessa Virtanen palveli asiakasta, mutta pysähtyi välittömästi heidät nähdessään. Te palasitte? Carita kysyi silmin nähden hermostuneena. Palasimme. Karoliina sanoi kävellen rauhallisesti salin keskelle. Itse asiassa tulin puhumaan teille muutamista muutoksista, joita täällä tapahtuu. Muutoksista. Vanessa kurtisti kulmiaan. Kun he astuivat sisään toisen kerran, Carita Berg oli silmin nähden kireänä. Vanessa Virtanen oli järjestämässä vaatteita, mutta pysähtyi heidät nähdessään. Te palasitte? Carita kysyi yrittäen säilyttää malttinsa. Palasimme, Karoliina sanoi kävellen rauhallisesti salin keskelle. Itse asiassa tulin selvittämään tilanteen. Karoliina kääntyi kaikkien salissa olevien puoleen, työntekijöiden ja asiakkaiden. Nimeni on Karoliina Mäkinen, olen Datamindin toimitusjohtaja ja perustaja, yksi maailman suurimmista tekoälyyrityksistä. Hiljaisuus oli täydellinen. Jotkut asiakkaat tunnistivat nimen välittömästi, ja tämä, Karoliina jatkoi laskien kätensä Tertun olkapäälle, on äitini Terttu Mäkelä, poikkeuksellisin nainen, jonka tunnen. Nainen, joka teki työtä koko elämänsä, antaakseen minulle koulutuksen ja opettaakseen minulle arvot. Vanessa oli kalpea. Carita yritti väliintuloa. Rouva Karoliina, jos tapahtui väärinkäsitys. Ei tapahtunut väärinkäsitystä, Karoliina keskeytti päättäväisesti. Tapahtui epäkunnioitusta. Äitiäni kohdeltiin kuin tunkeilijaa. Häntä arvioitiin ulkonäön perusteella. Häntä nöyryytettiin julkisesti. Karoliina katsoi suoraan Vanessaiseen. Te ehdotitte, että hän etsisi vaihtoehtoja alakerrasta. Sanoitte, että mekot täällä olivat liian kalliita ihmisille, kuten hän. Yksi asiakkaista, joka oli todistanut tilannetta aiemmin, mutisi, se on Chai, minä näin. Karoliina suuntasi pääasialliselle tiskille ja pyysi saada puhua päällikön kanssa. Herra Eduardo tuli nopeasti alas toimistostaan. Rouva Karoliina, on kunnia saada teidät liikkeeseemme, hän sanoi selvästi hermostuneena. Herra Eduardo, tulin ilmoittamaan, etten tee mitään ostoksia tässä liikkeessä. En tänään, enkä ikinä, niin kauan kuin nämä kaksi työntekijää jatkavat asiakkaiden kohtelemista epäkunnioittavasti. Päällikkö oli silmin nähden huolissaan. Karoliinan kaltaisen profiilin asiakkaan menettäminen merkitsi muutakin kuin vain menetettyä myyntiä. Se merkitsi tahraantunutta mainetta. Mitä tapahtui tarkalleen? Herra Eduardo kysyi katsellen vuorotellen Karoliinaa ja tämän työntekijöitä. He arvioivat äitiäni ulkonäön perusteella, Karoliina selitti. He olettivat, ettei hänellä ollut varaa ostaa täältä ja kohtelivat häntä syrjivästi. Herra Eduardo kääntyi Vanessan ja Caritan puoleen silmin nähden pettyneenä. Onko tämä totta? Carita yritti puolustautua. Me vain yritimme auttaa. Vanessa täydensi vakuuttumattomana. Auttaa? Karoliina kysyi. Äitini ehdottaminen alakertaan oli auttamista. Kommenttien tekeminen ihmisistä, kuten hän, oli auttamista. Herra Eduardo pudisti päätään selvästi kiusaantuneena. Rouva Karoliina, pyydän tuhannesti anteeksi liikkeen puolesta. Tämä ei edusta arvojamme.
Sitten teidän on osoitettava, mitkä ovat todelliset arvonne, Karoliina sanoi, koska se, mitä näin täällä tänään, oli hyväksymätöntä. Päällikkö kääntyi työntekijöidensä puoleen. Vanessa, Karita, olette hyllytettyinä tehtävistänne toistaiseksi, kunnes arvioimme tämän välikohtauksen. Syrjivää käytöstä ei sallita tässä yrityksessä. Molemmat työntekijät poistuivat salista silmin nähden kiusaantuneina ja huolissaan asemastaan. Karoliina otti Tertun kädestä. Herra Eduardo, toivon, että käytätte tätä tilannetta kouluttaaksenne henkilöstöänne paremmin. Jokainen asiakas ansaitsee kunnioitusta ulkonäöstä riippumatta. Olette oikeassa, rouva Karoliina. Tarkistamme kaikki palveluprotokollamme. Karoliina kääntyi muiden salissa olevien puoleen. Toivon, että kaikki oppivat tänään jotain. Älkää koskaan arvioiko ihmistä ulkonäön perusteella. Älkää koskaan kohdelko ketään alempiarvoisena. Kun he poistuivat liikkeestä, Karoliina hengitti helpottuneena. Nyt, äiti, mennään paikkaan, jossa sinua kohdellaan, kuten ansaitset. He ajoivat Essence-liikkeeseen, joka oli tyylikäs kauppa muutaman korttelin päässä. Siitä hetkestä asti, kun he astuivat sisään, heidät otettiin vastaan aidolla ystävällisyydellä ja ammattimaisuudella. Hyvää iltapäivää, tervetuloa, myyjä sanoi hymyillen lämpimästi. Miten voin auttaa? Etsimme tyylikästä mekkoa erityiseen seremoniaan, Karoliina selitti. On ilo auttaa. Onko rouvalla väri tai tyylitoivomuksia? Myyjä kysyi Tertulta kohdellen tätä täydellä kunnioituksella. 2 tunnin ajan Terttu kokeili upeita mekkoja. Liikkeen tiimi kohteli häntä VIP-asiakkaana, tarjoten kuohuviiniä, sydämellisiä ehdotuksia ja aitoja kehuja. Kun Terttu astui ulos sovituskopista yllään tyylikäs tummansininen mekko, Karoliina hymyili liikuttuneena. Äiti, olet häikäisevä. Tämä on täydellinen, myyjä sanoi. Se korostaa täysin rouvan luonnollista eleganssia. Tuossa liikkeessä Terttu tunsi itsensä aidosti arvostetuksi, ei tyttärensä vuoksi, vaan sen vuoksi, kuka hän itse oli, nainen, joka ansaitsi kunnioitusta ja ihailua. Kun he poistuivat mekko kauniissa rasiassa, Karoliina sanoi, näitkö äiti, sillä tavalla asiakasta kohdellaan. Kiitos tyttöseni kaikesta. Uutinen ensimmäisen liikkeen välikohtauksesta leviäisi kaupungissa, mutta nyt mukana olisi tieto, että Karoliina oli löytänyt toisen liikkeen, joka osasi arvostaa kaikkia asiakkaita. Joskus paras kosto on yksinkertaisesti viedä rahansa niille, jotka sen ansaitsevat. Terttu lähestyi tytärtään ja kuiskasi, olen ylpeä sinusta, tyttöseni. Karoliina halasi äitiään ja kuiskasi takaisin, opin sen parhaalta äidiltä. Kun Vanessa ja Karita poistuivat liikkeestä silmin nähden kiusaantuneina, monet kadulla pysähtyivät katsomaan, mitä oli tekeillä. Uutinen siitä, että suomalainen yrittäjä oli kohdannut ennakkoluuloiset työntekijät ja vienyt sitten rahansa kilpailevaan liikkeeseen, leviäisi kaupungissa tuntien kuluessa. Seuraavana aamuna Helsingin Finlandia-talo oli tyylikkäästi valmisteltu suomalaiset menestystekijät seremoniaa varten. Toimittajat, yrittäjät, poliitikot ja persoonallisuudet ympäri maata saapuivat rauhallisesti tapahtumaan, joka lähetettäisiin suorana useilla uutiskanavilla. Terttu heräsi klokuusi, nolla siskonsa luona rauhan tunteella, jota ei ollut tuntenut pitkään aikaan. Edellisen päivän liikkeen tapahtumien jälkeen hän tunsi itsensä arvostetuksi täysin uudella tavalla. Karoliina oli vaatinut, että hän kävisi kaupungin eksklusiivisimmassa kauneushoitolassa, ja lopputulos oli mullistava. Herranjestas, Terttu, täti Marketta sanoi ihaillen nähdessään siskonsa laskeutuvan portaita. Olet suorastaan säteilevä. Tunnen itseni hyväksi, Marketta. Terttu vastasi aidosti hymyillen, suoristaen tyylikästä tummansinistä mekkoaan. Ensimmäistä kertaa pitkään aikaan tunnen itseni aidosti arvostetuksi. Hotellilla Karoliina valmistautui rauhallisesti. Seremonia oli tärkeä, mutta se, mikä todella merkitsi, oli jo tapahtunut edellisenä päivänä. Äidin näkeminen kunnioitettuna ja arvostettuna oli hänen suurin saavutuksensa. Klo 9. 0 Karoliina tuli hakemaan Terttua. Nähdessään äitinsä hän hymyili hellyydellä. Äiti, olet kaunis ja mikä tärkeintä, olet säteilevä. Kiitos tyttöseni. Olen onnellinen, todella onnellinen. Matkalla Finlandia-talolle he juttelivat rauhallisesti. Karoliina näytti joitakin lämpimiä viestejä, joita oli saanut ystäviltään ja kollegoiltaan onnitellen häntä, ei vain palkinnosta, vaan asenteesta, jolla hän oli puolustanut Terttua. Äiti, eilen tunsin itseni aidosti ylpeäksi, en rahan tai menestyksen vuoksi, vaan siitä,
että sain tilaisuuden kunnioittaa sinua julkisesti. Ja minä tunsin itseni rakastetuksi, Karoliina, täysin rakastetuksi. Saapuessaan Finlandia-talolle heidät otettiin vastaan kunnioituksella ja ihailulla. Toimittajat esittivät kunnioittavia kysymyksiä, aidosti kiinnostuneina molempien selviytymistarinasta. Rouva Terttu, miltä tuntuu nähdä tyttäresi tulevan maailmanlaajuisesti tunnetuksi? Toimittaja kysyi. Tunnen suurta ylpeyttä, Terttu vastasi luonnollisesti, mutta tiesin aina, että hän oli erityinen. Palkinto vain vahvistaa sen, minkä tiesin jo. Finlandia-talon sisällä Terttu ohjattiin eturiviin. Hänen vierellään ministerit ja yrittäjät tervehtivät häntä lämpimästi, kohdellen häntä arvokkaana hahmona, jona häntä olisi aina pitänyt kohdella. Kulisseissa Karoliina sai puhelun herra Eduardolta Elite Fashionista, pyytäen anteeksi uudelleen ja ehdottaen muutoksia koko ketjun palveluun. Hän kuunteli tyytyväisenä tietäen, että hänen asenteensa oli tuottanut todellisen positiivisen muutoksen. Klo 11. Nolla-seremonia alkoi juhlallisesti ja elegantisti. Kun tuli Karoliinan vuoro tulla kutsutuksi lavalle, hän katsoi tyynesti Terttua katsomossa. Hyvät naiset ja herrat, kuuluttaja ilmoitti. Karoliina Mäkinen, Datamindin perustaja ja toimitusjohtaja, yksi maailman arvostetuimmista teknologiayrityksistä, suomalaisen innovaation ja erinomaisuuden esimerkki. Karoliina nousi lavalle lämpimien aplodien saattelemana. Kun hän saavutti puhujakorokkeen, hän veti syvään henkeä ja hymyili tavatessaan äitinsä silmät. Hyvää iltapäivää, hän aloitti tyynellä äänellä. On valtava kunnia vastaanottaa tämä tunnustus, mutta ennen kuin puhun ammatillisista saavutuksista, minun on puhuttava ihmisestä, joka teki kaiken tämän mahdolliseksi. Kamerat tarkensivat Terttuun, joka hymyili liikuttuneena, mutta rauhallisena. Äitini Terttu Mäkelä on tänään eturivissä. Hän antoi minulle arvokkaimman asian, mitä on olemassa, koulutuksen, arvot ja ehdottoman rakkauden. Hän työskenteli väsymättä, jotta voisin unelmoida suuresti ja toteuttaa nuo unelmat. Karoliina piti tauon katsoen hellyydellä äitiään. Tämä palkinto edustaa paitsi työtäni, myös poikkeuksellisen naisen uhrausta ja omistautumista, joka aina uskoi minuun. Äiti, kiitos, että opetit minulle, ettei todellista menestystä mitata vain ammatillisilla saavutuksilla, vaan kyvyllä kunnioittaa niitä, jotka toivat meidät tähän pisteeseen. Aplodit olivat lämpimät ja pitkäkestoiset. Useat ihmiset katsomossa liikuttuivat silmin nähden sanojen yksinkertaisuudesta ja vilpittömyydestä. Omistan tämän palkinnon kaikille äideille, jotka uhrautuvat lastensa vuoksi, kaikille rehellisille työläisille, jotka säilyttävät arvokkuutensa olosuhteista riippumatta. Suomen on arvostettava enemmän äitini kaltaisia ihmisiä. Kun Karoliina laskeutui lavalta pokaalin kanssa, hän käveli suoraan Tertun luo. He halasivat pitkään puhtaan onnen ja keskinäisen kiitollisuuden hetkessä. Olen ylpeä sinusta, tyttöseni, Terttu kuiskasi. Ja minä olen ylpeä siitä, että saan olla sinun tyttäresi äiti, Karoliina vastasi. Vastaanotolla, joka seurasi, Terttu otettiin luonnollisesti mukaan keskusteluihin. Tärkeät yrittäjät ja persoonallisuudet halusivat keskustella hänen kanssaan, aidosti kiinnostuneina hänen tarinastaan ja viisaudestaan. Rouva Terttu, sanoi nuori yrittäjä, olette inspiroiva esimerkki. Miten onnistuitte säilyttämään voimanne niin monien vuosien ajan? Rakkaudella, tyttöseni, Terttu vastasi yksinkertaisesti. Kun rakastat jotakuta todella, löydät voimia, joita et tiennyt olevankaan. Sinä iltapäivänä, palatessaan kotiin, Karoliina kysyi, äiti, miltä sinusta tuntuu nyt? Tunnen itseni kokonaiseksi, Terttu vastasi katsoen ulos auton ikkunasta. En loiston tai juhlan vuoksi, vaan koska näin, että tyttärestäni tuli juuri sellainen ihminen, joksi unelmoin hänen tulevan menestynyt, mutta menettämättä inhimillisyyttään. Opin sen maailman parhaalta opettajalta, Karoliina sanoi puristaen äitinsä kättä. Saapuessaan täti Marketan luo Terttu astui ulos autosta tyynesti hymyillen. Hän oli kokenut yhden elämänsä erityisimmistä päivistä, ei vain julkisen tunnustuksen vuoksi, vaan koska hän tunsi vihdoin, että hänen arvonsa ihmisenä oli täysin tunnustettu. Karoliina saattoi hänet ovelle. Äiti, kiitos, että olet kanssani aina. Kiitos, että opetit minulle, että luonne on arvokkaampi kuin mikään materiaalinen saavutus. Kiitos, että kunnioitit minua tänään. Sinä teit sen, tyttöseni, näyttämällä maailmalle, että yksinkertainen äiti voi kasvattaa poikkeuksellisen tyttären. Ja niin Terttu Mäkelä eli täyttymyksensä hetken, ei koston tai vastatoimien vuoksi,
vaan sen yksinkertaisen ja syvän tunnustuksen myötä, että hän oli täyttänyt elämäntehtävänsä, kasvattaa tytär, joka osasi arvostaa juuriaan ja kunnioittaa niitä, jotka toivat hänet sinne, missä hän nyt oli. Oikeus oli toteutunut kauneimmalla mahdollisella tavalla, rakkauden, kunnioituksen ja kiitollisuuden kautta. Kuinka monta kertaa joku yksinkertainen ihminen on aliarvioitu vain ulkonäön perusteella? Tämä tarina osoittaa, ettei arvokkuus riipu luksuksesta, vaan kunnioituksesta. Jos sinäkin uskot, ettei ketään tule kohdella alempiarvoisena, tykkää tästä nyt, se auttaa levittämään tätä viestiä. Jaa kommenteissa, oletko itse kokenut tai todistanut hetken, jolloin kunnioitus teki kaiken eron. Kokemuksesi voi inspiroida muita.